No niin, noin. Taas pitkästä aikaa pieni päivitys, kun sain tohon tehtyä vähän hyllyjen kiskoja ja ylimmäinen hylly. Lankkukin on jo paikoillaan ja sinne olisi sitten tarkoitus laittaa sahoja, moottorisahoja, mitä nyt tässä ei käytä, että siellä ne on hyvässä tallessa. Ja ensimmäinen, mikä tulee menee siihen, niin on tämmöinen Husqvarna 90, eli eikä malli, minkä Husqvarna on koskaan valmistanut. Se on ollut miehekäs vehje ja kallis. Niin se pääsee tuohon ensimmäiseksi. Sitten on Husqvarnan toinen malli. 70, olikohan tämä E, niin se pääsee tuohon perään. Ja nämäkin on molemmat, käännetään sitä. Joo, E70, se on. Nämä on molemmat käyntikuntoisia ja että periaatteessa niin bensaa tankkiin ja käyntiin ja pihapuuta nuritte. Mutta on tässä sitten muitakin sinne menossa, että aloitetaan tuosta lattialta, niin siinä on 106,3 S. Sekin pääsee nyt tuonne eläkkeelle ja Husqvarna luonnollisesti. Ja sitten on 263 CD. Sekin on jo ansainnut eläkepäivät ja sitten 300 sarjalainen, 380 Husse on siinä. Sekin pääsee tuonne hyllylle ja on myös käyntikuntoinen. Ja sitten niin, no tuossa on vähän tuorempaa, 154 SE-malli, se on ollut uimasaha. Perustivoimaa ja sekin on käyntikuntoon. Sitten on 44, eli ylioppilas, valkolakki, mitä nyt on nimi. Se on mun ensimmäinen saha. Tosin rehellisyyden nimissäni tämä ei ole se yksilö. Se mun eka 44 meni työkaverille ja se ajoi sen loppuun ja sitä ei ole enää olemassa, niin mä löysin sitten tämmösen hyvän yksilön ja tää nyt taltioidaan. Sitten on yksi klassikko, eli rivinelkku, SG-malli, kahvan lämmittimillä, heille veti hieno yksilö. Siis oikein niin kuin ihmetteli, kun löysi tän, että mutta tää on ollut jollain maatilasahaajalla, että on kyllä harvinaisen komea, siistinä säilyn. Jee, ja sitten mennään tänne vähän tuoreempiin klassikoihin. Siinä 242, se on hieno saha, on kierrosherkkä ja kyllä vingahtaa hienosti. Ja saa sanoa alkuperäinen, toi käynnistin kahvan näköjään jostain muusta laitettu ja tuossa on 246, mikä on periaatteessa sama kuin toi 242, mutta muutama kuution isompi, 4 kuution isompi kone ja puolipuristimella. Että eipä näissä juuri ole mitään eroa. Tää nyt vähän 246 syö enempi. Ettei se ei nyt haittaa. Tuossa on toinen samanlainen. Ja että ovat helvetin hyviä sahoja. Ei voi muuta sanoa. Että. Sitten niin tuossa on tämän hetkinen käyttösaha. Tämä ei me hylly.
346 XPG ja siinä on voimaa ja on tasapainoinen hyvä saha, että on kierrosherkkä ja kyllä toimii. Tykkään aivan helvetisti. Joo, eli näitä täytyy tonne hyllyyn sitten nostella ja ei ne kaikki tonne vissiin mahdu. Tuohon alapuolelle nyt tulee sitten lisähyllykköä, että katsotaan jos siihen niin yhden rivin sitten laittaa vielä. Mutta että on, nämä on hienoja vehkeitä. Ja kun tietää, meinaan se isäntä on ollut pelkkää hymyä, kuka tämän on ostanut ja päässyt tekemään mettähommia savottaan, niin kyllä. Mutta minä alan nostelee sahoja seinille ja tehdään sitten noista muista sahoista, mitä tuossa on. Joskus sitten enemmän juttua, niitä on niin pahoissa paikoissa tuossa tämän remontin takia, ettei niihin pääse käsiksi, niin jääpä sitten vähän myöhemmällekin höpöteltävää. Mutta, ei mitään, koittakaahan pysyä terveenä ja päivitellään taas, kun tulee asiaa. Moikka!